Oli tullut kysymys, että kuinka luodaan tämmöinen pölyvästiagrammi, missä on kiinteistöenergian kulutus tuntikohtainen ja aurinkovoimalla tuotettu energia tuntikohtainen ja sitten sille, että ne tälleen kivasti näkyisi päällekkäin, että näkee, että paljonko kiinteistö on syönyt sähköä ja paljonko aurinkovoimalla on tuottanut sähköä. Ja siinä tehdäänpä tämmöinen näyttö nyt. Eli dashboardeihin, no miten nyt meidän dashboardeihin, sen takia sinähän teet sen sille sinun omalle näytöllesi, mutta mulla on tullut tuollainen sääasema. Ja me tänne kävin jo vähän harjoittelemassa, että miten tämä tehdään, kun ei enää ulkoa muista. Eli Add Visualization, sitten Select Measurementti, ja nyt koska mä oon rakentanut kumulatiivisen laskennan sille, että se on wattitunten, niin otetaan wattitunnit. Sitten Entity ID Tag, eli se halutaan etsiä siltä entityltä ne tiot. Ja mulla se oli semmoisella nimellä kuin Energi, tuli talo, ei me sitä haluta. Solar. No. Sitten mitä muuta me halutaan, niin miinin tilalle, joka on keskiarvo, niin laitetaan siihen last, eli viimeinen arvo. Näin. Ja sitten mikä varmaan monella oli jäänyt huomaamatta, että missä tämä on kiinni, niin sitten täällä on tämä time intervalli. Ja tätä teette varmaan näin ennen kuin mä vähän lisään tätä näyttöä näkyväksi. Eli time intervalli ja täältä 1 tunti. Nyt saadaan tuntikohtaiset kumulatiiviset mittaukset siitä. Ja noin. Sitten zoomataan pikkusen takaisin. Näin. Ja mitä sitten, niin tännehän sä voit antaa alijakseli vaikka aurinkotuotanto wattituntia. Ja paneeltitleksi pannaan tuohon vaikka, pannaan tuotanto ja laitetaan tähän vaikka tuotanto ja kulutus. Tuohan voit laittaa titleksi minkä vaan. Ja sitten voi oikeastaan melkein hyppiä kaikki muut yli. Täällähän on vaikka mitä lisää juttuja, millä voi hyvistellä, mutta voittaa itse tästä itsekin. Eli pannaan tuolta baarit päälle. Niin siitä saadaan tuntikohtaiset. Tuosta voi jo vähän viivaan paksuttaa lisää ja tuolla saadaan tuo tausta näkymään tuolle läpinäkyvänä. Ja eivät tässä oikeastaan sitten ole muuta. Ja millä se sitten onnistuu se toinen lukema, mikä näkyy päällekkä, niin täältä vaan duplicate wire. Ja nyt se on tuplattu, niin laitetaan tänne nyt sitten se kokonaisenergia 1 tunti. Näin. Ja sitten vaan save, apply, ja siinä meillä on mittaus olemassa. Ja tosiaan tätä aikaikkunahan voi sitten vaihtaa. Tuossa on vaikka viimeiset 2 päivää. Tää voit zoomata niin isoksi, kun periaatteessa haluaa. Näihin voi laittaa kiinteät arvot tänne, jos haluaa. Näihin saapii laitettua. Esimerkiksi täältä löytyy sellainen kuulekkuun unitti. Tuonne vaikka energiaa ja wattitunti. Niin saadaan tänne päätyakselle näkymään wattitunnit. Ja tuolla näkyy nuo. Onko tuo nyt tuo legend?
eli legendillä saa visible tai visible pois, niin tuolla saa nuo näköisellä. Niin tämmöisiä perusjuttuja vähän teille, ja kokeilkaa, ei, tämähän ei varmasti mene ikinä rikki millään, että ei sillä lailla kannata pelätä tämän toiminta, ja nämähän voi aina rakentaa uudestaan, miten sitten haluaakaan. Tietenkin jos pannaan vähän pitempi kysely, vaikka vuosi, niin sittenhän tämä näyttää tämmöiseltä. Mutta ehkä siinä, niin jos tästä nyt tuli taas apua jollekin, ja tehdään tästä Grafanan lisäosaa videoja, ja eipä muuta tälläkin. Kiva, kun katsoit, ja pankaahan kanavaa tilauksen ja tykäkkää, ja jakakaa kaikille, jotka aiheesta kiinnostuneita, ja ei mitään, ei sukko, ei kun keiku.